Tänä vuonna Karjalan Rahvahan liiton Jesuelan ala-osasto täyttää 10 vuotta. Jesuelan karjalaiset kutsutaan kaikki vuosipäivälle omistettu proznikukerehmöh. Se pietää tänä pyhän pian. Karjalan Rahvahan liiton Jesuelan osasto peruskirjan mukaan oli avattu vuotena 2008, vaikkapa ruoto karjalan kielen ja kulttuurin säilyttämiseksi alkoi jo ennen. Yhteiskunnallisen järjestön alkupanijana oli Zoja Saveljeva. Karjalan kielen hyväksi hän ruoto viimeisiksi päiviksi vuoden. Osasto kuuluu Jesuelan aktiivisimmat karjalaiset. Heidän ruovan päätehtävänä on säilyttää karjalan kieltä. Sitä varoin Jesuelassa pietä kirjallisuutta, kulttuuritilaisuuksia, kehitetään käsittöitä ja säilytetään lauluperinnettä. Osaston aktivistit autetaan viettää koulut ja päiväkotitilaisuuksia, toteutetaan projekteja ja järjestetään kulttuuritapahtumia. Me tahtomme olla ruovu sanotaan, että meidän karjalan kieli on hengis. Me tahtomme, että meidän valdo kovempi katsoi ruovut etnokulttuurinen centret, ken kannatto oma kieldu. A me kai väit panemu. Armaa trahvahat. Me tahtomme sanota teille tulko meille gostih, yhdessäm päivän talvikudu, esselas, школах, prozniko, zolas. Työ voi to katsoa, mitä me romu, kuimme, elämme, da olemme.